Hyvää huomenta ja tervetuloa minunkin puolestani tähän webinaariin. Nimeni on Asko Nappari ja työskentelen sähköasema-automaatiotuotteiden ja järjestelmien parissa APP:n Domestic Sales-yksikössä. APP on panostanut laajasti digitaaliseen tarjontaan niin tuotteiden, järjestelmien kuin palveluiden osalta. Yhtenä osana tätä tarjontaa on myös tämän päivän webinaarin aihe, eli digitaalinen sähköasema. Käydään aluksi läpi päivän esityksen sisältöä. Esitys pitää sisällään noin 25 kalvoa ja on keskusteltaan noin puolisen tuntia. Aloitamme johdannolla ja käymme läpi, mitä digitaalinen sähköasema ja millaisia laitteita se pitää sisällään. Sen jälkeen käymme läpi, mitä erilaisia hyötyjä digitaalisen sähköaseman mahdollistaa. Lopuksi käymme läpi APP:n tuotetarjontaa digitaaliseen sähköasemaan ja pieni yhteenveto aiheesta. Ennen kuin käymme läpi, mitä digitaalinen sähköasema on ja millaisia laitteita se pitää sisällään, on johdantona aiheeseen aluksi hyvä katsoa läpi muutamia haasteita, joita sähköverkon eri toimijat kohtaavat tällä hetkellä. Sähköasemaprojektien tehokas läpivienti niin kustannus- kuin aikataulumielessä on tärkeää, oli kyseessä sitten uusi tai uudistamisprojekti. Projektilla käytössä oleva aika on rajallista ja samalla kustannustehokkuus on hyvin tärkeää. Suomessa on tällä hetkellä laaja asennuskanta sähköasemille ja suuri osa näistä vanhemmista asemista alkaa olemaan käyttöikänsä loppupuolella ja sähköasemien uudistamistarve on kasvanut. Investoidun omaisuuden parempi hyödyntäminen ja hallinta on tärkeää. Energian tarpeen lisääntyessä ja uudenlaisten energiamuotojen kasvaessa siirtoverkon saatavuudelle on kasvava tarve. Samalla on myös todella tärkeää, että pystymme turvaamaan investoinnin koko niiden elinkaaren ajalta. Sähköasemille asennetuista laitteista pyritään keräämään mahdollisimman paljon tietoa, mikä niiden kunto on missäkin elinkaaren vaiheessa. Näin pystytään huoltamaan ja korjaamaan asennettua laitekantaa hallitusti ja enemmän tarveperäisesti. Toivottavasti esityksen aikana olemme pystyneet vastaamaan näihin haasteisiin ja voimmekin todeta digitaalisen sähköaseman pystyvän vastaamaan tämän päivän sähköverkon haasteisiin. Ymmärtääksemme paremmin, miksi ratkaisua kutsutaan digitaaliseksi sähköasemaksi, on hyvä katsoa ja ymmärtää, miten sähköasemaratkaisut ovat kehittyneet vuosien varrella. Tässä kuvassa on esitettynä kolme eri sähköasemamallia, perinteinen, moderni ja digitaalinen malli. Kuva on jaettu myös neljään eri vertikaalisen tasoon, prosessi, kenttä, asema ja verkkotaso, joista eri mallien eroavaisuudet on helpommin havaittavissa. Aloitetaan läpikäynti vasemmalta eli perinteisestä ratkaisusta. Perinteisessä mallissa primäärilaitteet ovat kytkettyinä kuparikaapeliyhteydellä perinteisiin suojareleisiin. Samoin kytkentä paikalliseen ohjauspaneeliin on hoidettu kuparikaapeliyhteydellä. Paikallisohjaus on mallinnettu paikallisohjaustaulun avulla monesti. Keskimmäisessä eli modernissa mallissa primäärilaitteet ovat edelleen kytkettynä kuparikaapelilla suojaus- ja ohjausreleisiin, mutta suurimpana erona verrattuna perinteiseen malliin on noin 10 vuotta sitten tullut IEC 61850 asemaväylä, joka yhdistää suojareleet ja paikallisohjauksen. Kommunikointi ylemmälle tasolle toteutetaan Ethernet-pohjaisella kommunikaatiolla. Tämä on tällä hetkellä se tapa, millä toteutetaan suurin osa sähköasemaprojekteista. Äärimmäisellä oikealla on digitaalinen malli. No, millä tavalla digitaalinen sähköasema eroaa aikaisemmin
aikaisemmista tavoista toimia. Modernissa mallissa asemaväylä on jo digitalisoitu, mutta suurimpana muutoksena tulee aseman prosessiväylä, joka yhdistää primäärilaitteet suojaus- ja ohjauslaitteisiin. Samalla älykkäät primäärilaitteet tuovat muutosta prosessilaitteiden puolella. Myös erilaisten pilvipalveluiden hyödyntäminen on mahdollista tässä mallissa. No miten tähän on sitten päästy ja mikä on ollut kehityksen mahdollistanut? Yksi kehityksen suurimmista tekijöistä on ollut virta- ja jännitemuuntajien kehittyminen. Perinteisten virta- ja jännitemuuntajien tilalle on kehittynyt sensoritekniikkaan perustuvia virta- ja jännitemittauksia. Tämä kehitys on osaltaan mahdollistanut uusien applikaatioiden synnyn, joista hyvänä esimerkkinä ovat älykkäät primäärilaitteet. Älykkäissä primäärilaitteissa sensoritekniikkaan perustuvat mittauslaitteet ja itse primäärilaitteet on integroitu yhdeksi laitteeksi. Viimeisimpänä kehityksenä on tullut yhtenäinen IEC-standardoitu liityntä primäärilaitteiden ja suojaus- ja ohjauslaitteiden välillä. Toinen suurempi muutos digitaalisessa sähköasemassa on primäärilaitteiden ja suojaus- ja ohjauslaitteiden välisen kommunikaation muutos. Tämä kommunikaatiolaitteiden välillä toteutettiin aikaisemmin kuparikaapeleiden välityksellä ja on nyt korvattu kuituyhteydellä, eli prosessiväylällä. No mitä sitten digitaalisen sähköaseman pitää sisällään? Kommunikointijärjestelmän avulla sähköasema on yhteydessä sähköaseman ulkopuolisiin laitteisiin ja järjestelmiin. Sähköaseman kokoavana toimijana toimii aseman automaation suojaus- ja ohjausjärjestelmä, joka yhdistyy prosessiväylän kautta ulkokenttään. Myös primäärilaitteiden kehitys on mahdollistanut, että niistä saatavan tiedon määrä on kasvanut. Tietoa voidaan käyttää yhä enemmän hyväksi. Ja myös vanhojen primäärilaitteiden kytkeminen digitaaliseen väylään on mahdollista niin kutsuttujen merging unitien avulla. Tiivistettynä voisikin sanoa, että digitaalinen sähköasema perustuu prosessiväylän kautta toimilaitteelle jaettuun tietoon. Kentälle asennetaan älykkäitä primäärilaitteita, optisia virtamuuntajia sekä liitäntälaitteita, joiden avulla perinteisten virta- ja jännitemuuntajien analogiatieto muutetaan digitaaliseen muotoon. Suojaus- ja ohjausreleiden kommunikointi kentän laitteiden välillä toteutetaan kuitujen avulla. Lisäksi järjestelmän ja laitteiden valvonta toimii omaisuuden hallinnan tukena. Jos tarkastellaan hieman tarkemmin, miten tämä kommunikointi eri laitteiden välillä on toteutettu. Perinteisessä sähköasemamallissa digitaalinen IEC61850 asemaväylä on korvannut perinteiset kommunikaatioprotokollat ja johdotukset. Liitäntä ulkokentälle toteutetaan edelleen niin sanotuilla johdotetuilla point-to-point kupariyhteyksillä. Kun taas digitaalisessa sähköasemassa kaikki aseman prosessiväylän signaalit ovat digitalisoitu, samalla kaikki informaatio, mittaukset, tilatiedot ja kunnonvalvonta on saatavissa aseman kommunikaatioväylästä. Väyläpohjaiset ohjaus- ja suojauskomennot ovat luotettavia ja valvottuja.
Laitteiden antama informaatio kerätään yhdestä paikasta ja jaetaan väylään, jolloin se on koko ajan kaikkien laitteiden käytettävissä. Myös perinteiset virta- ja jännitemuuntajien antama analoginen tieto on muunnettavissa digitaaliseen muotoon. Liitäntälaitteiden avulla, jota kutsutaan standalone merging uniteiksi, jotka on täällä kuvassa esitetty. Millä tavalla kommunikointi eri laitteiden välillä toimii? Digitaalisessa sähköaseman kommunikointi tapahtuu kolmella eri tavalla tai tasolla. Ensimmäinen, asematasolla kommunikointi esimerkiksi releileen ja paikallisohjauksen välillä hoidetaan client-serverillä. Datasettien avulla päästään luotettavaan tiedonsiirtoon, ohjaus- ja valvojärjestelmään. Näitä tietoja ovat muun muassa ohjaukset, raportit, logitiedot ja erilaiset tiedostojen siirrot. Toinen kommunikaatiotaso on GUS-kommunikaatio, jonka avulla mahdollistetaan reaaliaikainen tiedonsiirto asematason laitteiden välillä erinäisiin sovelluksiin, kuten lukituksiin. GUSen avulla esimerkiksi IED-laitteet voivat siirtää keskenään binääritietoja, tilatietoja ja ohjauksia. Kolmantena ja uusimpana kommunikaatiotasona on IEC 61850-92 pohjainen. Käytetään reaaliaikaisten mittaustietojen keräykseen prosessista, eli niin sanottujen sample analog väliyksien avulla. Yhdestä näin ollen yhdestä paikasta kerätty tieto pystytään jakamaan väylän kautta kaikkien laitteiden käyttöön. Seuraavassa on listattu digitaalisen sähköaseman tärkeimpiä hyötyjä ja tarkastelemme muutamia niistä hieman tarkemmin tulevissa kalvoissa. Ensimmäisenä listalla on turvallisuus, mikä meillä APP:ssä on hyvin tärkeää ja olemmekin panostaneet omalla toiminnallamme siihen paljon. Tässä yhteydessä turvallisuudella viitataan niin henkilöturvallisuuteen kuin myös kyberturvallisuuteen. Digitaalinen sähköasema pienentää sähköaseman tilan tarvetta ja kaapeloinnin määrää. Eri laitteet ovat yhteen toimivia ja niiden konfigurointi on helpompaa. Maksimaalinen luotettavuus, saatavuus ja reaaliaikainen suorituskyky paranevat. Digitaalisella sähköasemalla on kyvykkyys Smart Grid-kommunikointiin ja sen avulla pystymme vähentämään omistuksen kokonaiskustannuksia. Ennen kaikkea digitaalinen sähköasema on turvallinen operoida, se on aikaa kestävä ja se vaatii vähemmän tilaa. Ja tarkastellaan hieman muutamia tärkeitä hyötyjä. Digitaalinen sähköasema parantaa turvallisuutta vähentämällä sähköiskun vaaraa. Virta- ja jännitepiirit eivät tule suojaus- ja ohjauspaneeleihin asti, vaan asemaväylä tulee relepaneelille. Perinteiset 110-220 VDC-indikaatiot korvataan kuituyhteydellä. Aseman prosessiväylä muodostaa galvaanisen erotuksen ulkokentän ja toisiolaitteiden välillä. Tällä tavalla sähköinen yhteys primääri- ja toisiolaitteiden väliltä poistuu.
Toisena hyötynä kuparin tarpeen väheneminen. Perinteisen point-to-point kupariyhteydellä toteutettu kommunikaatio primäärilaitteilta suojaus- ja ohjauslaitteille sekä horisontaalinen kommunikaatio suojaus- ja ohjausreleiden välillä korvataan kuidulla. Tällä tavalla päästään jopa noin 80% vähennykseen kuparikaapeloinnissa. No, kuljetuskustannukset ja niiden väheneminen. Asennettava kuitukaapeli on noin 90% kevyempää kuin sen korvaama kuparikaapeli. Lisäksi sensoritekniikalla toteutettu virtamuuntaja on jopa 80% kevyempi kuin perinteinen ratkaisu. Tällä tavalla toteutetussa AIS-sähköasemassa on mahdollisuus vähentää jopa 30 tonnia materiaalia. Vastaavasti GIS-asemassa GIS itsessään kevenee jopa 12% ja tarvittaan SF6-kaasun määrä vähenee tai kevenee jopa 10%. Voidaankin sanoa, että digitaalinen sähköasema vaatii vähemmän kuljetettavaa materiaalia. Samalla tuotamme vähemmän CO2-päästöjä, mikä on nykypäivänä todella tärkeä, ja vähennämme suuren siirtolaitteiden tarvetta projektissa. Tilantarve. Digitaalinen sähköasema mahdollistaa jopa 60% tilansäästön relettilassa. Käytettäessä prosessiväyrää releen tarvitsema tila pienenee verrattuna perinteiseen IO-ratkaisuun. Riviliityntöjen tarpeen väheneminen antaa mahdollisuuden asentaa useamman IED-laitteen samaan paneeliin. Samalla IED-laitteiden kehitys on luonut mahdollisuuden useamman toiminnan suorittamiseen yhdessä laitteessa. Jos ajatellaan perinteisessä lähtökohtaisessa suojausajattelussa, jossa pääsuoja, varasuoja ja mahdollinen ohjausreile toimivat yhdessä yhdelle lähdölle kerralla, on mahdollista hakea uudenlaista optimoidumpaa ratkaisua, jossa ohjaustoiminnot ovat esimerkiksi integroitu suojausreleeseen ja toinen lähdön pääsuoja voi toimia myös toisen lähdön varasuojana. Tällä tavalla saamme pienentyä tarvittavaa relemäärää. Samalla pienennämme tarvittavaa reletilaa. Tietysti muutos vaatii hieman ajattelutavan muutosta ja jokainen onkin mietittävä, mikä on itselle se optimoitu ratkaisu. Tilantarpeen pieneneminen ei rajoitu ainoastaan reletilaan, vaan sitä on myös mahdollista saavuttaa ulkokentällä käytettäessä älykkäitä primäärilaitteita. Esimerkiksi käytettäessä erotettavaa katkaisijaa ja integroimalla siihen sensoritekniikkaan perustuva virtamuuntaja päästään AIS-asemassa jopa 50% tilasäästöön ulkokentällä. Vastaava tilasäästö GIS-asemalla on noin 30%, kun käytetään sensori- ja virtamuuntajia, ja lisäksi integroidaan ohjauspaneelit GISiin. Toisiojärjestelmän nopeampi asennusaika. Kuten alun haasteissa mainitsin, projekteilla käytössä oleva aika on nykyisin rajallista ja niiden tehokas läpivienti on todella tärkeää.
osaltaan digitaalinen sähköasema mahdollistaa toisiojärjestelmän nopeamman asennusajan. Asennusaikasäästö uudisrakennuksessa on noin 40% luokkaa suojaus- ja ohjausjärjestelmän osalta. Kun vastaava luku retrofit-kohteissa voi olla jopa 50%. No mikä tämän ajansäästön mahdollistaa? Ensinnäkin sähköasemalla on vähemmän asennettavia paneeleita, koska tarvittava relemäärä pienenee. Siellä on vähemmän asennettavia, kytkettäviä ja testattavia kaapeleita. Samalla digitaalinen sähköasema mahdollistaa toisiojärjestelmän kokonaisvaltaisemman tehdastestauksen, joka taas osaltaan vähentää testauksen tarvetta käyttökohteessa. Voidaankin todeta, että digitaalisen sähköaseman toisiojärjestelmän nopeampi asennusaika lyhentää koko projektin läpivientiaikaa. No seuraavaksi voisimmekin käydä läpi, mitä ratkaisuja APP:llä on tarjota digitaaliseen sähköasemaan. APP:n teknologiaratkaisut digitaaliseen sähköasemaan ovat kattavat. Tarjonta kattaa prosessitasolla aina älykkäistä primäärilaitteista uusimpiin keskijännitekoneistoihin. Tuotteita ovat muun muassa optiset FOX-virtamuuttajat, SAM600 Merging Unitit ja digitaalinen Unicare-koneisto. Asematasolla laitetarjontaa täydentää uusimmat suojaus- ja ohjauslaitteet, joita ovat muun muassa Relion-sarjan siirto- ja keskijännitteverkon releet, AFS-kytkimet, RTU ja siis 600C-paikallisohjauslaitteet. APP:n laajaan tarjontaan kuuluvat myös erilaiset ohjelmistot ja palvelut, jotka mahdollistavat näiden laitteiden konfiguroinnin, tiedon keräämisen, niiden analysoinnin ja toimivat omaisuuden hallinnan tukena loppukäyttäjälle. Näitä ohjelmistoja ovat muun muassa PCM600, joka on konfigurointityökalu, sekä STM600, joka toimii muun muassa häiriötallenteiden lukulaitteena, Microscara Pro tuoteperhe ja Ellipse. Myöhemmässä vaiheessa APP on tulossa myös toinen webinaari, missä käydään tarkemmin läpi omaisuuden hallintaa tukevaa ohjelmistoa. Jos yhteenvetona halutaan digitaalista sähköasemaa kertoa, niin digitaalinen sähköasema vastaa tämän päivän sähköverkon haasteeseen. Digitaalisen sähköaseman tilan tarve on pienempi. Se on turvallisempi operoida ja se mahdollistaa käyttökustannuksien hallinnan. APP:n laaja digitaalinen tarjonta kattaa ratkaisut verkkotasolta aina prosessitasolle asti, jännitetasosta riippumatta. Lisätietoa tuotteista ja applikaatioista koskien digitaalista sähköasemaa on saatavilla yllä olevan osoitteen kautta.
Tietysti minun voitte myös olla yhteydessä asiantiimoilta ja tulen mielellään kertomaan lisää aiheesta ja teille sopivan ratkaisun löytämisestä. Kiitoksia paljon mielenkiinnosta ja toivottavasti saimme teidän mielenkiinnon heräämään aiheeseen. Tässä vielä minun yhteystiedot mahdollisia yhteydenottoja varten.